Moro! Miksu täällä? Tää on Lahti-dokumentti. This is Lahti. Meidän on tarkoitus selvittää, mikä on Lahti. Mutta mennään kysymään lahtelaiselta. Morjesta! Kuvataan tällaista Tämä on Lahti-dokumenttia. This is Lahti, niin... Lahti-dokumenttia. Ahaa. Tätä Lahti-dokumenttia ja Lahdesta dokumenttia. Mä tein tällaista dokumenttia Lahdesta, niin making a documentary about this town. Are you living here or... No, you're right. Mikä on Lahti? Mikä on Lahti sinulle? Mikä on Lahti? Mikä tekee Lahdesta Lahden? Mikä on Lahti teille? Musta tekee niinku radiomastot ja urheilukeskus. Hyppyrimäet ja Lahti on kaikki minulle. Kaikki? Se on ihana kaupunki. Opiskelijakaupunki. Miten siis boyfriend? Tän naisen perässä täällä ollaan. Okei. Elikkä mun nimi on... Mikä on... Niinku, jos sä kuvailisit Tämä on Lahti, niin mikä se on? Tämä on Lahti. Jaha. Mitä sä tarkoitat sillä, mitä Lahti on? Kyllä kysyt vaikea. Mikä tekee Lahdesta Lahden? Luonto Luonto. ja ihmiset. Niin Kato, mä olin 9-vuotias kun synnyin ja mä näin, mitä tää oli. Kato, silloin oli, tiedätkö, ihan kadutkin oli, sellaiset puisia taloja oli paljon, hei tässä keskustassa. Siis nythän... Mitä onko erityisiä paikkoja, mitä sä niinku... Mitkä on suosikkipaikkoja, tai suosikkipaikkoja vielä? No esimerkiksi Vesijärvi ja satama. Satama. Puistossa ja satama on toinen paikka ja kesäsi ja siellä on hieno kävellä. Niin. Rantajuttu tossa ja Möysänjärvi. Kaikki järviseudut ja puistot, ne on tärkeitä. What do you like about this place? This Alexandrinka, it's not like in Helsinki with all the construction. Tulin tuolta puskista. Se Yes? Jalkarannan. Kaunis kuvaaja. Niin. Michael. Have a nice... You too. Okay. Goodbye. Goodbye. Moikka. Kauan kesää ja Samoin. kaikkea hyvää. Ja... Oli hauska. Kiitos. Oli... Sellaista se oli. Joo, siellä on peukut pystyssä aina.